aiheena on Dermosilin tuotteet. Mä sain heiltä testiin tällaisen aika kattavan satsin kaiken näköistä kivaa ja mä teille vähän kertoilen, että mitkä mun fiilikset näistä tuotteista viikon testaamisen jälkeen on. Ensimmäisenä mä kokeilin tällaista keittiön ja kodin yleispuhdistusainetta. Nää herätti mun kiinnostuksen välittömästi ja tykkäsin hirveästi tästä yleispuhdistussuihkeesta. Että tässä on tällainen klipsu, eli tästä tulee vaahtoa, kun klipsu on kiinni tuossa korkin päässä ja kun se on auki, niin tää on semmoinen perinteinen suihke. Ja tää tuoksuu sellaiselta kevyesti piparminttuselta. Semmoinen ihana, tosi kevyt, luonnollinen, vähän minttuinen tuoksu. Ja tästä ei jää mitään semmoista tuoksua sit itse siivoamisen jälkeen. Et tälläkin kun keittiössä on pyyhkinyt niin ihan muutama minuutti, niin ei tuoksu enää mitään. Että turvallista luonnolle, sopii kaikille pinnoille, biohajoava. Ja sitten on tällainen keittiösiivousaine. Tässä myöskin saa perinteisen sumutteen sekä sitten vaahdon, että jos tarvii vaikka tiskiallasta tai liesitasoa pestä, niin se vaahto on tosi kätevä. Tämä poistaa rasvaa vähän tehokkaammin kuin tämä yleispuhdistussuihke. Ja tämän tuoksu on sellainen aavistuksen sitruunainen, mutta ei niinku puhdas sitruuna, vaan vähän semmoinen minttu-sitruuna-yhdistelmä. Tosi niinku mielenkiintoinen, mutta hirveän niinku neutraali ja sellainen kevyt. Tykkään siitä. Rasvanpoistotehosta on sanottava, että äärimmäisen hyvä. Mulla on induktioliesi, sellainen lasiliesitaso. Ja mulla roiskuu aika pahasti ruoka tuossa toissa päivänä. Ja tällä, niin ihan parilla pyyhkäsyllä, niin sai pois kaiken sen rasvan. Et säästyi sitten niinku vaivalta, että ei tarvinnut sitä hinkata eikä rättiä huhdella välissä. Et ihan tällä vaan suihkutin sillä sumuteosuudella ja pyyhin menemään, niin tuli tosi puhdasta, että tykkään siitä. Sitten mä sain tämmöset puolukka, shampoo ja hoitoaine. Mä oon nyt 4 kertaa pessyn näillä hiukset ja tykkään kovasti. Tuoksu on aivan mieletön, siis ihan niin kuin tätä kun vois pullottaa johonkin. Pesee hyvin, vaahtoa sopivasti. Pumppu annostelee mun mielestä tosi hyvän määrän, että ei tule semmoista pientä nökärettä, mutta ei myöskään liikaa. Että mä yleensä pumppaan 2 kertaa, kun mä pesen mun hiuksia. Mulla nyt on tämmönen varsin suomalainen ohuehko hiuslaatu tänne asti mitta. Ja 2 pumppauksella niin pystyy pesemään tosi hyvin koko pään, tulee runsaasti vaahtoa. Jättää hiukset ilmavaksi ja mun mielestä tosi kiiltäväksi. En tiedä näkyykö nyt kamerassa. Mulla ei ole hiuksissani tässä nyt mitään aineita. En käytä sellaisia muutenkaan, niin mun mielestä ihanasti tulee tuollaista kiiltoa hiuksiin. Sitten on saman sarjan puolukkahoitoaine. Tuoksuu kevyemmin kuin tämä shampoo, että tässä on selvästi enempi tuoksua mukana. Jättää hiukset mun mielestä tosi niin kuin sileiksi, eli silottaa selvästi. Ja ei latista hiuksia, eli ei tule semmoista ylihoitamisefektiä. Et jos on ihan kauhean huonokuntoiset ja kärsineet käsitellyt hiukset, niin tämä hoitoteho ei välttämättä ole riittävä. Mutta sellaiselle niin kuin auringon vähän kärventämälle ja muutaman hiusvärjäys kerran niin kuin kuluttamalla hiukselle, niin tämä on vielä tosi hyvä. Että tykkään siitä. Sitten mulla on kaura käsisaippua. Tää on ihan älyttömän ihana. Pakko vähän. Tää tuoksuu just sellaiselta niin kuin kunnon niin kuin luomutuotteelta. Et vähän kuin olisi joku tällainen, että melkein kuin mummo olisi tehnyt tuossa kesämökin rannassa valmistanut tämän saippuan. Et tää on niin kuin ihana. Tää tuoksuu niin hyvältä. Ja tää jättää kädet tosi pehmeäksi. Ei jää sellaista rasvasta tunnetta käsiin ollenkaan, mutta tosi pehmeäksi jättää. Ja hirveän riittosa,
Et vaikka tämä pullona on aika pieni, tässä on 290 milliä, niin tämä kestää varmasti niinku monta kuukautta meidän perheen käytössä, että tykkään siitä. Sitten kaurasarjaa, mikä on nyt Dermosilin uutuus, niin löytyy myöskin tämmöinen vartalokuorintavoide. Mä näytän teille vähän, mä säästin tänne tämän kannen, että katsotaan jos mä saan tän niin, että mä en sotkis kauheasti. Siis tää on ihan kuin mannapuuroa tää niin kun ulkonäkö. Ihan mieletön. Siis tää koostumus on tosi hyvä. Ja tuoksu on ihana. Ja tätä tuun varmasti ostaan kyllä niin kun uudestaan. Et vartalokuorintaa mä käytän itse suurin piirtein 2 kertaa viikossa. Nyt kun on nämä kylmät ilmat ja on pitänyt pukeutuakin vähän lämpimämmin, niin sen huomaa, että iho on alkanut jo kuivumaan. Ja sen takia mä nyt 2 kertaa viikossa kuorin. Ja tää on ihan älyttömän hyvä tuote. Et tätä tulen ostamaan itse jatkossa lisää. Ja sitten on käsivoide. Tätä mä en ole vielä testannut, tätä käsivoidetta ollenkaan. Ja mä vähän mietin, että mä haluaisin näistä arpoa mun blogin lukijoille jonkun pienen tuotesetin, niin sen takia mä jätin tän nyt avaamatta, koska musta olisi ihana saada antaa tätä iloa ja ihania tuotteita vähän myös eteenpäin. Tämän oon ajatellut laittaa arvontapalkintojen joukkoon. Sitten käsi- ja vartalovoide, suihkusaippua ja käsisaippua, Dermosilin Living-sarjaa. Tykkään tosi paljon. Tätä body washia en oo itse vielä testannut. Sen meinasin kans laittaa tuohon arvontapalkintojen joukkoon. Mutta tää käsisaippua. Anteeksi, mulla on vähän tällaista flunssan tuntua tulossa. Siis tää on niinku taivaallinen. Ai että. Tästä tulee mieleen sellainen niinku city spa. Että hemmotteluhetki ja tossut ja semmoinen pörrönen pehmeä kylpytakki ja semmoinen kylpylähoidot. Tää tuoksu on kyllä sellainen, mikä vei niinku jalat alta saman tien, kun ensimmäistä kertaa nuuskasin. Tää on myös semmoinen, mikä jää ehdottomasti käyttöön. Että mä en tiedä sitten, että pitäisikö mun laittaa tuonne mun kylpyhuoneeseen, niin allastason reunaan vähän useampia käsisaippuita, vai malttaisinko mä mieleni niin, että mä käytän ensin jomman kumman ennen kuin mä otan sit toista käyttöön. Mutta siis tässä on ihan älytön tää tuoksu, se on niinku huumaavan hyvä. Ja tässä taas sit taas kaurakäsisaippuassa niin tää pehmeys, mikä siitä jää se tunne käsiin, niin ihan niin kuin en osaisi valita, että kumpi on kivempi, jos pitäisi joku arvoasteikko laittaa. Sitten on käsi- ja vartalovoide, myöskin tästä Livingin sarjasta. Sama tuoksumaailma kuin mitä noissa aikaisemmissa Living-saippuatuotteissa. Ai että, kyllä tykkään. Ja tää sopii sekä vartalolle että käsille. Jos on ihan hirveän kuivat kädet, niin tämän kosteutusteho ei välttämättä ole riittävä, että sit kannattaa ihan niin kuin varsinaista käsivoidetta laittaa. Mutta todella ihana esimerkiksi just sääriin, että pehmentää polvia, kaikki se niin kuin kuorimisen jälkeen, kun on kuiva iho ja huomaa oikein, että ihoa vähän ehkä kiristää sen kuorimisen ja pesun jäljiltä, niin tämä poistaa välittömästi sen kireyden tunteen. Tykkään kovasti. Ja 300 milliä. Mä käytän itse niin paljon rasvaa, että mä melkein toivoisin, että tästä olisi sellainen niin kuin jättikoko olemassa. Et ehdottomasti harkitsisin kyllä niin kuin ostavani sellaisen. Rasvaa menee mulla nykyään niin paljon, että sai melkein niin kuin parikin kertaa kuussa olla voideostoksilla. Sitten on Livingin Soap in a Rope, eli tämmöinen narupalasaippua. Tuoksuu tästä muovin läpi, samalta kuin nämä muut Living-tuotteet. Myös tämän ajattelin laittaa arvontapalkintoihin. Aivan ihanan muotoinen. Tässä on tällainen niin kuin talon kuva, tämmöinen painatuskaiverus, mikä tuossa on tuossa saippuassa. Ja tykkään kovasti tästä niin kuin ulkoasusta. Tämä on ehdottomasti
tyylikkäin tämmönen narun päässä oleva palasaippua, mitä mä oon nähnyt. Sitten mä sain tosi runsaasti erilaisia näytteitä. Katsotaas, laitan vähän tähän niitä ja kuvaan tuosta lähemmin. Eli täältä löytyy sitten on yövoidetta, päivävoidetta, silmänympärysgeeliä, kuorintatuotteita, keittiösaippua, jalkavoiteita, hoitavaa shampoota ja hoitoainetta. Löytyy miesten tämmönen puhdistustuote, mikä on paranajon jälkeen. Tasapainottavia seerumeita ja vaikka ja mitä. Ja muutamia näistä mä oon testannut. Oon todennut tosi hyväksi. Mä tykkään niinku Dermosilin tuotteista, että niissä on sellaiset niinku luonnonmukaiset, kevyet, hyvät tuoksut. Koostumus tuotteilla on tähän mennessä, mitä mä näitä oon kokeillut, niin äärimmäisen hyvä. Tykkään siitä, että näissä on tällainen klipsikorkki, eli pesuaineesta saa sekä vaahtoa että sumutusta. Tosi hyvä pumppu on näissä shampoo-tuotteissa. Annostelee sopivasti, mutta ei liikaa, mikä tietysti sitten pidentää käyttöikää, ettei tule yliannosteltua, niin riittää sitten pitemmäksi aikaa. Ja näistä laitan varmaankin noin puolet tällaiseen boksiin ja arvontapalkintojen joukkoon. Että täältä olisi sitten vartalonpesuaine Livingia, hand creamia kaurasarjasta, pala saippua ja sitten näitä näytteitä tulossa. Ja tossa on mun mielestä tommonen aika kiva setti. Mut käykää katsomassa Dermosilin tuotteista lisää osoitteessa dermosil.fi. Sieltä löytyy kaikki uutuustuotteet, kauratuotteet, living-sarja sekä myöskin erilaisia tuotteita kodin siivoamiseen ja puhdistukseen. Moi moi!